Tänään muutama sana keskittymisestä. Voi sanoa, että ei ole välttämättä aina mulle kaikkein helpoin aihe itsellenikään, mutta sitä suoraan syyllä niin on erilaisia keskittymiseen liittyviä menetelmiä tullut opeteltua itselleni. Yksi semmoinen vinkki, minkä voin antaa, on, että pitää riittävästi taukoja. Ja siitä on itse asiassa meidän firman sivuilla myös artikkeli ja ihan konkreettisia ohjeita, että miten voi tehdä tosi lyhyitä mikrotaukoja. Ja niissä siis tärkeää on muistaa, että keskittyy siihen, mitä tekee. Ja sitten semmoinen, mitä mä itse asiassa huomaan, että mä oon unohtanut vähän sen omasta arjesta, on meditaatio. Niin paljon kun siitä puhutaan ja sitten sitä ehkä pidetään vähän semmoisena tiettyjen ihmisryhmien tekemisenä, niin oikeasti sillä on tieteellisesti tutkittua hyötyä keskittymisen parantamisessa. Niin suosittelen ja otanpa tämän itsekin käyttöön. Eli sulavat mikrotauot oikeastaan on vähän niin kuin meditatiivisia, koska niissäkin keskitytään tosi vahvasti siihen tekemiseen. Ja silloin kun keskittymistä harjoittelee, eli tälleen esimerkiksi meditaatiossa keskitytään hengittämiseen ja pyritään koko ajan palauttamaan se keskittyminen hengittämiseen, niin näähän on keskittymisharjoitteita. Ja samaan aikaan, kun pistää ne häiriötekijät sieltä pois piippailemasta sieltä puhelimesta ja tietokoneelta ja joka paikasta, ja ihan oikeasti häiriöttömässä tilassa opettelee säännöllisesti keskittymään ja viemään sen huomion itseensä, niin nämä auttaa lisäämään sitä omaa fokusointiin oikeisiin asioihin ja sitä, että ne asiat tulee myös tehtyä loppuun asti. Semmoiset muutama keskittymisvinkki, ja näitähän olisi paljon antaa lisää, mutta mennään näillä nyt tänään. Ihanaa päivää sinne!